Ilveksen kripseille. Tällaista se elämä nykyään on, kun Ilvekselle tekee hommia. Mä en tiedä, minkälainen kuva teille itse asiassa Ilveksen taloudellisesta tilanteesta on, mutta kuten kohta huomaatte, mä oon näitä pätkiä tehnyt nyt 3 tai 4, niin tällaisen penthousin mä oon ostanut niillä rahoilla. Ja älkää siihen kiinnittäkö huomiota, että yleensä penthouseissa on semmosia sut nuoria tytsejä, samppanjalasit kourassa sohvilla sun muuta vähän niinku odottelemassa. Me ollaan heivattu ne pois, mulla on todellinen asiantuntija, todellinen mieskomistus, Tammelan Bradley Cooperiksi kutsuttu, my personal playboy, Mr. Pokka. Jonka kanssa me mennään nyt suoraan asiaan itse asiassa. Eli mitä mä oon kuullut ja ymmärtänyt susta ihmisenä, niin kun oot kuitenkin tommonen vähän niin kuin kakkostampereen Bradley Cooper, niin sulla ilmeisesti on rintamalla kuin rintamalla aika paljon actionia. Kyllä, kyllä. Hauska kun otit puheeksi. Lauantaillekin on tullut läjäpäin tapahtumakutsuja. Jokaisen kutsun jälkeen mä esitän itselleni yhden kysymyksen. Mitä mä oikeesti haluan elämältä? Ja joka kertova vastaa, mä haluan Tammelaan katsoa Ilveksen peliä. Oikeesti? Oikeesti. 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 Siis oikeesti. Oikeesti.